vuosien saatossa vasvokkat jää viittämättä. Mutta nyt on numero 99 ja ensi vuonna sitten 2024 juhlapaikka Vaasaloppeksi. Silloin ollaan 100. kerran Tähtöliivalla ja nyt ollaan valmiina tähän suuren hetkeen. Ladulla näkyy vähän tätä unta lunta, mutta nyt näyttää, että ei tule näyttelemään niin suurta roolia kuin mitä kuvat hetki sitten näytti. Joo, nyt tämä vähän hidastuu, rauhoittuu tuo keli. Kuunnellaan hetken aikaa, miltä kuulostaa, kun 15.800 hiihtäjä lähtee liikkeelle. Näin suihkivat menemään. 15.800 Vaasaloppeksi hiihtäjää. Arvo vuonna 2023, 99. kerta, kun Vaasaloppet hiidetään, ja on tämä hienon näköistä. Katsokaa tätä, hyvät naiset ja herrat. Maailman suurin, hienoin, kaunein, upein maastohiihtotapahtuma on liikkeellä. Ja kyllähän tässä kylmät väreet tulee, kun näitä kuvia katselee. Sen verran hienossa meningissä ja paljon tietysti myöskin suomalaisia mukana tämän päivän kilpailussa. Satoja suomalaisia starttiviivalla tänään ja 90 kilometriä matkaa maaliin. Tästä on muuten Vaasaloppetista tehty yksi hieno ruotsalainen ihan elokuva, draama-elokuva, ja siinä hyvin tulee se tarina esille, kuinka vaiherikas ja koettelemuksia täynnä voi Vaasaloppet olla. Ja sehän on muuten tilanne semmoinen, että sitten sieltä aina peräpäästä, jos vauhti hidastuu liikaa, niin liputetaan sitten hiihtäjät ihan maan puolelle, jos menee niin sanotusti, ei ehdi tiettyihin pisteisiin tiettyyn kellon aikaan. Et sillä lailla tavallaan sitten varmistetaan se, että tässä ei mene niin kuin huomisen puolelle tämä homma kenenkään osalta. 90 kilometriä on sen verran pitkä matka, että kyllähän siihen helposti, jos vaikka sanotaan, että hiittää semmoista perusretkivauhtia vaikka 10 kilsaa tunnissa, niin kyllä siihen aikaa saa menemään. Näitä huippuhiittäjiltä vähän vähemmän, mutta tuollaiselta peruskuntoretkihiittäjältä, niin siinä saattaa hyvin olla semmoinen 90 tunnin urakka, jos siellä pitää paussia matkan varrella. On se hurjaa. On mutta ihan fiksua kyllä, että sieltä sitten liputetaan pois. Kyllähän siinä se on varmasti myös turvallisuustekijä, että kaikki saadaan sieltä peräpäästä sitten pois varmasti ladulta. Ja ei jäädä ketään sitten hädissään siellä odottamaan maalissa. Tuolla näytti tuossa lähössä, että aika sulassa sovussa tämä iso lössi lähti, mutta siinä näki myös sen, että kun kärki on mennyt ja siitä muutama sata on hiihtäjiä mennyt, niin latu muuttuu aika jäiseksi ja liippaantuneeksi. Eli tarkoittaa sitä, että aika hyvä keli ja liukas keli tässä kuitenkin todennäköisesti tulee. Näin on hiihtäjät saatu matkaan. TV5 Discovery Plus seuraavat suorana tämän.